tennistoiminta on mielestäni todella tärkeää, koska sitä kautta useammat nuoret ja lapset pääsee tutustumaan lajin pariin ja muistaa omasta nuoruudestani, millainen rikkaus se oli, kun kokeili erilaisia lajeja ja juttuja. Ja tätä kautta niin tietysti nuoret pääsee tennikseen pariin ja sitä kautta se on sitten väylä, jos innostuu, niin paikallisiin harrasteryhmiin ja paikallisiin seuroihin ja sitä kautta kasvattaa kipinä entisestä.